Hemmo tässä, morjesta. Nyt päästäänkin yhteen minun lempiaiheesta, eli revolvereihin. Ja aloitetaan taas revolverissa siitä, että miten revolveri ladataan. Ja nyt puhutaan nimenomaan niin sanotusta kaksitoimisista revolvereista, joka yleensä näyttää kutakuinkin tämmöiseltä. Kaksitoimisen revolverin ehkä semmoinen yleensä semmoinen asia, mistä sen erottaa kaikkein selkeiten niin sanotusta yksitoimirevolverista, on se, että näissä on yleensä sivulle aukeava rulla. Poikkeuksia löytyy, mutta nyt puhutaan ihan perus nyrkkisäännöistä. Tämmönen ladataan, tämmönen sivulle aukeava rulla revolveri, tosi yksinkertaisesti, mutta tässä on pari asiaa, mitkä tarvitsee tietää. Se on ihan ensimmäisenä se, että mistä se aukeaa se meidän rulla. Ja yleensä se löytyy täältä aseen vasemmalta puolelta joku tämmönen salpa, mitä joko työntämällä, painamalla, vetämällä te saatte sen lukituksen aukeamaan. Sen jälkeen vaan käsin työnnetään tosta toi rulla tänne sivulle, niin saadaan se rulla auki. Sitten niin kuin näkyy, niin täällä on reijät noille patruunoille, johon se vaan kaikessa yksinkertaisuudessa me otetaan nämä meidän patruunat ja me syötetään ne tänne rullaan. Ja luonnollisesti laitetaan toi terävä kärki edellä, niin silloin me saadaan ne menemään sinne silleen, että lähtee oikean suuntaan ne luodit. Se ollaan tehty, eli siellä on nuo 6 patruunaa siellä aseessa, niin sen jälkeen suljetaan rulla ja ase on ladattu, valmiina toiminta. Revolvereiden yksi hienoimmista asioista on se, että ne on juuri näin yksinkertaisia käyttää. Niissä ei ole mitään ylimääräisiä vipuja eikä mitään kauhean monimutkaisia asioita, vaan avaatte rullan, laitatte patruunat sinne rullaan, laitatte rullan kiinni ja aseen on toiminta valmis. Ja pystytte sen jälkeen alkamaan ampumaan. Yksi semmoinen hyvä sääntö, varsinkin silloin kun ammutaan radalla, niin on se, että mehän yleensä ammutaan 5 laukauksen sarjoja, niin revolveriahan menee yleensä 6 patruunaa. On 7 ja on 8 ja on myös 5 patruunaa, mutta yleensä se yleisin on se, että sinne menee se 6 patruunaa. Siitäpä se nimi 6 laukeavakin tulee. Niin jos te haluatte ampua vaan sen 5 laukausta, ihan niin kuin kaikki muutkin yleensä siinä radalla, ja ammutte muiden kanssa yhtä aikaa, niin sittenhän voitte laittaa tänne myös 5 patruunaa. Jolloin kun te olette sen 5 tänne laittanut, niin teillähän jää yksi näistä reiistä tyhjäksi. Nyt kun suljette tämän rullan, niin sulkekaa se sillä tavalla, että se jää tähän kello 12. Niin silloin teillä tulee 5 laukausta ensin ja sen jälkeen vasta se tyhjä laukaus. Jos te jätätte sen jonnekin tänne välille, niin silloin se tulee jonnekin sinne 5 laukauksen väliin. Se ei ole vaarallista, mutta se voi vähän häiritä sitä harjoittelun rytmiä. On toki hyvä harjoittelutaktiikka ja tekniikka sekin, että ammutaan myös tyhjä laukauksen sen kovien laukausten väliin. Varsinkin revolvereissa, jossa on yleensä aika kova tuo rekyyli, nämä on aika ison kaliberin aseita, niin se, että sinne tuleekin niitä tyhjälaukauksia väliin, niin te huomaatte, että nykäisettekö te sitä liipasinta, ennakoitteko te rekyyliä, eli nojaatteko te sitä asetta vasten alitajuisesti just ennen kuin se laukeaa, niin kaikki se me nähdään ihan loistavasti, jos sinne tulee tyhjälaukauksia sinne kovien laukausten väliin. Niin hyvä semmoinen harjoite revolverille on se, että laitatte sinne kovia patruunoita ja hylsyjä, käytettyjä hylsyjä sekaisin. Niin silloin teillä tulee välillä kova laukaus ja välillä tulee sitten tyhjä laukaus. Ja te pääsette näkemään, että nyökkäseekö se ase, nojaatteko te, hajoako teidän asennossa jotain vai mitä te teette vai laukaako se ase ihan puhtaasti myös niillä tyhjä laukauksilla. Tämän revolverin yksi isoimmista eduista on tuo, että me voidaan laittaa sinne hylsyjä kovien patruunoiden sekaan, mitä taas pistollessa ei pysty tekemään. Pistollessa se tarvii tehdä sitten taas sen latausharjoitus patruunoilla se sama ilmiö. Mutta revolverin lataaminen, niin kuin huomaatte, on hyvin yksinkertaista, hyvin helppoa. Ja sitten muuta kuin radalle ampumaan.